Rata tulisi olemaan 79 eteenpäin ajettu, eli lyhyemmällä 4 kilometrin radalla tämä kilpailu toteutettaisiin. Se ennemminkin on varmaan suosinut aina semmoisia tehokkaita pyöriä, koska on pitkät suorat ja tiukat jarrutukset ja 90-asteiset kaarteet. Eli ne vauhtikaarteet puuttuu, jolloin se myös tekee sen aika paljon turvallisemmaksi kuin sellaiset katuradat, missä on niitä vauhtikaarteita. Meidän pitää pyrkiä myös kuljettajien turvallisuutta vaalimaan ja pyrkimään siihen, että meidän olisi ne vaarallisimmat kohdat tehty mahdollisimman turvallisiksi. Nykypyörillä nyt ne on kuitenkin huomattavasti tehokkaampia ja suorituskykyisempiä kuin 30 vuotta sitten. Tähän hankkeeseen liittyvät turvallisuusparannukset niin ensisijaisesti estää sen, että katsojat ei missään tapauksessa ole vaarassa ja kuljettajienkin turvallisuus maksimoidaan. Tämähän on niin kuin poikkeuksellinen sille, että kävelymatkan pääsi keskustasta ja ihmiset osaa katsoa omilta parvekkeiltaan kilpailua ja omilta pihoiltaan. Että kyllähän tämä on niin kuin silleen aivan niin kuin eri ilmapiiri, eri puitteet, erilainen tapahtuma.